Tervetuloa Sipan jatkepaille. Tällä kertomusvuorossa video, jollaista en ole aikaisemmin tehnyt ja en tiedä tuleeko toista tekemäänkään. Mutta joka tapauksessa nyt olisi tarkoitus tehdä tämmöisen Android-pohjaisen multimedia-radiohässäkän asennos ja arvostelu, kun tämmöiseen nyt tuli mahdollisuus. Olen siis pitkään kiinnostunut tämmöisestä Android-pohjaisesta vehkestä tuohon vakiosoittimen tilalle näihin autoihin, missä ei ole mitään DIN-paikkaa olemassa normaali aftermarket-soittimelle, koska tuommoisen pitäisi olla tosi pätevä laitos, jos se toimii kuten pitää, ja siinä tosiaan pitäisi se CD- ja DVD-soittimet olla navigaattorit, riot, puletuot, fansfirit ja vaikka Spotify saa soimaan, niin minusta tosi näppärä vehe, koska ilman puhelinta saa nuo kaikki käyttöön, ja sitten tosiaan kun ainakin näytöstä oleva hyvin pitkälti tuohon vakiosisustaan passaavia, niin tämmöistä OEM-henkistä ihmistä lämmittää oikein mieltä tommoset, mutta tosi joku diskomalli aftermarket-soittimet joltakin Alppinelta, Pioneerilta, niin paljon mieluummin tommosen pistäisin paikalle. Ja näitä Android multimedia-soittimia autoihin, joissa ei tosiaan ole sitä perinteistä DIN-slottia radioilla tarjolla kuinka monella kiinalaisella merkillä, ja taitaa itse olla joihinkin autoihin ihan tunnetulla merkeilläkin saatavilla, mutta mulle ensimmäinen merkki on tullut vastaan, tai jolla on tullut vastaan tuohon E39 passaava radiota, niin Dynavi, mutta niissä ainakin silloin joskus vuosia sitten oli kaiken maailman häikkää, niin jäi sitten ostamatta semmonen, että näytöt ei pelannut ja radiot ei pelannut ja kaikkea muuta, mutta sen lisäksi tiedän ainakin Eononin ja Erisinin, mitkä tekee näihin E39 ainakin ja muihin vanhempi Bemareihin passaavia vehkeitä, ja oli jo joskin vaiheessa melkein ostamassakin semmoista, mutta sitten tuli Seikanen nimiseltä firmalta sähköposti, että haluanko kokeilua heidän vastaavallisen soittimen, niin mikäpä siinä sitten, että kyllähän se mulle passaa, kun oli vähän samanlaista ostaamassa. Eli jos ette tiedä, niin mä kiinalaisten firmojen spämmäilyt tubettailu ihan peruskaura, ja mullekin on milloin mitäkin LED-lamppua sun muuta ehdotettavaksi testattavaksi, vaan ei ole paljon kiinnostanut, mutta tämä oli semmonen, mikä on vähän kiinnostanutkin, niin tehdään sitten tämmönen video. Ja äkkiseltä katsottuna näette merkkien soittimet, mitä mainittiin, on niin aika lailla samanlaisia spekseltä niin kuin tämä Seikanin mallikin. Eli tällä hetkellä nämä perustuu 7.1 Androidiin ja 1024x600 pikseliä olevalla koskuusnäytöllä ja joku Rockchipsin valmistava 4-töinen prossu Cortex A9 perustuva versio ja pari giggaa rammia, 6 giggaa rammia, ja Eonenissa taisi olla peräti 8 rossu ja 32 giggaa muistia, mutta joka tapauksessa näissä kaikissa pitäisi vääntää riittää ihan hyvin perus Androidia käyttää tällä hetkellä, eikä ei pitäisi sen puolesta mitään ongelmaa. Ja muutenkin ominaisuus näyttää olevan hyvin pitkälti samoja kaikissa, että lähinnä ulkonäössä vähän eroa, ja sitten periaatteessa laitteen hyvyys riippuu siitä sitten, kuinka hyvin kaikki on toteutettu ja miten ne käytännössä pelaa. Eli jos haluatte tarkemmin nähdä, mitä näissä kaikissa on tai mitä näissä ominaisuuksissa, niin käykää linkistä vaikka lukemassa speksit sieltä ja muuta, että en jaksa tässä lueta kaikkea mahdollista, mutta eikä siinä tässä testataan nyt tuo Seikanen versio ja katsotaan, pistetään paketti autokin ja katsotaan mitä sitä löytyy. Jaha, aina näköjään tuli tämä lisävarustepalikkakin, mitä en kyllä tilannut, mutta elikkä siis E3 on perus HIFI-pakettia ja sitten semmoista DSP:llä olevaa HIFI-pakettia sun muuta, tästä ei välttämättä yhtään mitään, että pelkkä tyhjä koloni. Näihin perus HIFI-mallia tai jokin kasettimankana, niin siellä on se perus liiti soittimen takana, mihin käytetään, ja periaatteessa taitaa mennä suoraan tähän se liitin paikalle ja sillä selvä, mutta niissä DSP-malleissa ne menee kaikki pyhät sinne peräkonttiin, eli jos luotaanko se soittimen kytkiä, niin pitää olla tämmönen jatkopiuha sieltä soittimen takkaa sinne peräkonttiin asti, ja tämä pitäisi vetäistää sinne auton paikalle, mutta eihän mulla tuommoinen peruskarvalakki-mallin vehkeitä on, niin eihän niissä paikkaa ole semmoselle, niin sinänsä turha tämä kapistus on, mutta vähän nyt näytöstäisi sillä, että täällä on mitenhän tämä onkaan, mä en edes tiedäkään. No, tämä on kumminkin sinne liittyy, mitä tulee sinne soittimen taakse, ja tämä pääty sitten menee sinne DSP:lle peräkonttiin, mutta en olisi tutustunut miten tämmönen kytketään tarkemmin, niin
varmaan ohjeita on olemassa, että mulla ei tosiaan itellä ole semmosia hienoja DSP-paketteja, niin tämä nyt jää meikä ylimääräiseksi, niin pistetään se siltyyn. Tää on sitten tämä itse soittin, mikä on. Onkohan mä pohjasta? Ei. What? Recent orderi. Joo, siinä on kiitoksia ostoksissa ja takuulta ja täällä on itse soitin, mikä hämään näköinen kapistus. Tämähän pitäisi tosiaan siihen E39 vakiopaikkaan mennä. Ja mulla olisi niin ihan saatellut sovitista 2 DIN soittimelle ihan ne aftermarket-pehteille, mutta se ilmastointi pitäisi olla eessä, että kun se 2 DIN soitin on semmonen tämän paksuinen jöyti niin tähän näin, niin se ei mahdu olemaan, vaan sitä pitää sitä ilmastointipaneelia leikellä. Niin tämmönen kun tää on tuo 1 DINin paksuinen, niin tää pitäisi mennä suoraan ja sitten tosiaan tämä napit ja kaikki niinku istuu siihen orkkisuukon, että ne ihan on sinne päin, ihan on samanlaisia, mutta kumminkin aika lähelle samanlaisia, että pitäisi istua siihen ohjaamaan aika hyvin. Ja sitten toki minua kiinnostaa, että onko nämä valot ollenkaan samaa sävyisiä, mitä ne on ne Bemarin omat taustavalot siellä. Ja tähän täältä löytyy. Täältä löytyy perus virtaliitännät ja sitten tulee Wifi-antennipaikka on tyhjä, kai pitää sisäinen, koska tässä pitäisi olla Wifi. Ja sitten löytyy GPS ja sitten näyttäisi oleva Digi-TV-antennipaikkakin jos on, mutta ainakin noitten perusteella. Ja perusantennipaikka sitten ekstra liitännät mitä tässä tarvii, niin on tuossa noin. Ja eipä siinä sen ihmeempää. Sä nähdään miten nämä kytketään pistetään paikalleen tonne, että pysyy kiinni siinä. Mutta joo. Täällä sitten on. Täällä on vissiin sitä HiFi DSP-pakettia varten tänne pitkä antennijohto. Joo, mutta tätäkään mä en tarvi. Mulla on vaan muistaakseni perustana liitin, mikä tulee tuonne soittimeen taakse. Tällä takaa niin valaamina ja siellä. Tuokin on turha ja... Mitäs tämä on? Campus Decoder. Joo, eli vissiin tässä saa nuo rattinapit sun muuta pelaamaan, mutta niitäkään mulla ei tuossa. Toki mulla tuossa varkossa on rattinapit, periaatteessa mä vois kokeilla siinä äkkiä siinä varkossa, että mä varmasti pelaa tämän rattinappi hässäkkä. Mä pistän tuohon omaan autoon paikalleen niistä ja tässä ei oo niitä. Ja sitten näköjään hirviä nippu kaiken maailman piuhaa. Joo. Elikkä tässä on UMP, Faceshifti, korisiin tarkoitettu liitäntä. Tämä menee sen auton päähän ja tämä tulee soittimeen kiinni. Niin, mutta mulla on tosiaan tuo vanhempi malli, eli siihen menee tämä perinteisen mallinen liitäntä ja tämä menee tuonne soittimeen päähän kiinni. Ja tämä on lakelma johtaja, että tämä selviää miten tämä menee. Ja sitten tuota. Täällä on näköjään tämmönen USB-jatkopiuha, eli saapi tänne voi vissiin pistää tuo vaikka modemimokkulan tuohon kiinni, että saa jatkuvasti nettiyhteyden, mutta mulla on niin vähän tarvetta sille, että jätän laittamatta, että mä ajan puhelimelta nettiyhteyden silloin kun tarvii. Ja sitten saa totta kai USB-tikun vaikka kiinni, että saa sieltä toitettua musiikkia, että tuon sitä saa vaikka hanskalokeroon täältä sen USB-piuha ja sitten on vitusti kaikkia audioliitäntöjä. Tähän on sub-outtia supparille ja itse suppari mulla on tuolla autossa, että se voidaan kytkiä vaan. On vähän erikoinen, että jos on vain niinku yksi liitäntä. Tää? Okei. On vähän erikoista. Eli eteen ja taakse on stereoliitännät ja sitten on video sisään ja videota ulos ja sitten on vain yksi sub-outti. Että... Joo. Kun kenellä tulee mieleen sellainen auto vahvisti, missä on vaan yksi RCA liitin supparivahastin, että kyllä se on yleensä left ja right siinä, mutta no joo. Mikähän tämä on? Tää on varmaan joku tämä on tuolle peruutuskameralle, että saa peruutuskameran kiinni ja
Täällä on varmaan ne kontrollijohot sille, että se osaa vaihtaa peruutuskameran näytön sinne. Ja. Lyhyempi antennipiohe, jos ei ole mitään Hivi DSP-pakettia, mutta on tämmönen uudemmallinen liitin, niin joo, erittäin hyvä. Ja tämmönen ihan perus GPS-antenni, niin saa tosiaan navigoinnin pelaa näyttäisi tojen haluan nurkkaan tähän pukata, että se pelaa ja tässä täällä sitten on. Tää näyttäisi tässä Fifi-antennilla, mutta tässä näyttäisi, että mulla on ollut paikkaa tai sitten sen takia ihme on. Joo, tämä on just näitä kiinalaisia. Eikä. Täällä lukee GPS ja DigiTV ja Wi-Fi-antenni tyhjä, mutta jos pitää veikata, niin Wi-Fi-antenni on oikeasti tuossa, ja koska mulla ei ole sitä DTT:tä valittana, niin se on siksi tyhjänä. Että en tiedä, katsotaan. Kyllä se selviää. Ja sitten näköjään asennuskehikko. Eli se pitäisi tällä pistää kiinni ja olla sillä selvä. Ja ei ole ollenkaan käyttö eikä asennusohjetta. Ja homma. Joo, tää kattoo, olisiko netissä mitään ohjeita. Jos ei ole, niin sitten se pitää kokeilemaan, miten tuo menee paikalle. Mutta joo, tämä toiti on, ja tuo oikeastaan laatuvaikutelmalta ihan asiallinen. Tämä on niinku oikeasti tosi jykevä ja painava olo, että mä en niinku ihan tyhjää täynnä, vaan oikeasti niinku täyttää tavaraa, että painaa oikeasti reilusti, ja nämä napit tunnustaa oikein hyvältä. Nämä ekasta näytösti, että nämä ei ehkä olisi samanlaisia mitä tällä autossa. Äkkiseltä kun vertaakka tuohon AC-nappiin, niin aika samannäköisiä, että siinä mielessä sulautuu ne sisustaa oikein. Ja tosiaan tuohon aikaisemman antennihommaan, että kyllähän mä sillä tiedän, että kumpi on Wi-Fi-antenni, kumpi GPS-antenni, eli yleensä nuo täällä on nämä SMA liittyvät. Normaalisti Wi-Fille on semmonen RP-SMA, missä on tuo piikki tuossa keskellä vaan näköjään. Tähän näköjään kiinalaiset ei ole tehnyt niin kuin yleensä tehdä, että näköjään on samaa normaali SMA Wi-Fille ja GPS. Eli mä toivon, että tuo on se GPS ja olisiko tuo sitten se Wi-Fi, mutta pistän antennit siihen ja kokeillaan pelaako sitä. Tästä vaihtaus ei muuta. Ja vielä semmonen havainto, että esimerkiksi nämä kaikki liittyvät, mitä täällä on näille audioille, niin nämä tulee näköjään. Ei ole niin normaalisessa soittimessa, että se on suoraan tässä soittimen perässä se piuha kiinni, vaan tämä on tässä erillisellä liittimellä, mikä ei sinänsä mitään, mutta niin huomattiin, että tämä liitti on täysin avoin sisältä. Tässä on tämmönen niin signaalipiuhat näkyy tuolla sisällä, jos se nyt näkyy kunnolla. Tuolla noin. Niin autohan on oikeasti todella meluisa ympäristö niin sähkön kannalta, niin tässä saattaa käydä sillä, että koska tämä nyt avoimena on signaalipiuhat eikä niin sisällä koakselle johossa, niin voi kaiken pörinöitä ja pärinöitä kuulua näihin RCA-piuhat, jos vahvistimen kiinni, niin sitä saattaa jotakin laturvinkoimista tai muuta pörinää kuulua. Että siinä mielessä tämä ei mikä maailman paras ratkaisu, mutta riippuu vähän riippuu mistä roikkuu, se voi olla, että se ei kuulu ollenkaan ja voi olla, että se kuuluu ne äänet, mutta sepä niin selviää, kun pistetään kiinni. Että ei ehkä paras ratkaisu, mutta todennäköisesti ihan ok toimiva ratkaisu. Että ei siinä olisi, että johonkin kunnon hifi-järjestelmään, niin en kyllä pistäisi tämmöstä, mutta joo, pistäänpä nuo, kun mä tarvitsen supparille löhöt siitä ja USB-piuhat sitten tonne hanskalokeroon, niin se menee johonkin näin, vissiin tuohon noin. Ne on kaikki eri kokoisia näköjään. Mutta mä varmaan pujotan niin näin päin, niin en tökkätä kiinni. Ja sitten nuo antennitkin pistän tuonne autoon eka kiinni ja sitten tuosta tökkään kiinni. Ja sitten tämä on tämä virtapiuhapuoli täällä. Ui, se on tänä väärinpäin. Niin, se on siinä ja tämä tökätään vaan tonne autoon sitten kiinni, pitäisi olla ok. Ja tämä liiti oli näköjään sille Canbus decoderille, eli jos olisi uudempi auto, missä on CAN-väylä, niin se boksi pistetään tähän ja ilmeisesti tämä, en kyllä, mihin vittuun tämäkin tästä käytä. Joo, mutta en ole oikeasti tutustunut, miten nämä uudemmissa autossa tulee kiinni. Että, niin kaikki sieltä, mä zoomailu, että nämä kyllä kaikki saa kiinni niin pitää, että ei sen puoleen, mutta siis en nyt osaa suoraan sanoa, että miten kaikki tekitään mihin. Tässä kun mulla ei mitään erikoista, niin tämä vaan kiinni, niin tämä soitin pitäisi pelata, että ei sen puoleen mitään hankalaa siinä. Mutta joo, se on siinä ja otetaanpa sitten tämä vanha soitin pois. Tämähän muistaakseni ei ole mulla mitenkään muuta kuin vituvammainen systeemi. Tämä vaan
täältä kiskotaan pihalla. Tää vaan niinku... Sehän tänään hajosikin tää paneeli vähän. Tää on vaan tämmöisellä klipsellä tökätty kiinni tämmönen 2DIN paikka. Että normaalisti tänne 2DIN soit ihan ei 3.9 jos mahut tällain suorita paikoilleen, mutta näköjään tämä kun on manuaali ilmasto, että siis tässä ei ole ilmastointia ollenkaan, niin siksi tämä mahtuu, että niinku huomaatte niin korkea 2DIN soitin, mutta tämä on tällainen matala väänne, se just sen takia, koska tämä mötikkä täällä pohjoilla, tämä yleensä ottaa tuonne ilmastointikoteloon kiinni. Että jos haluaisi tämmöisen pistää normaalisti, niin se vaatii sitten semmoisen modastetun ilmastoinnin koteloon. Siinäkin itse asiassa on olemassa kittejä ja tämmöisiä paneeleja, missä se onnistuu, mutta ne on melko työläitä, että tommonen kun menee suoraan huomattavasti parempi. Tämä tosiaan oli näin helppo irrottaa, niin hypätäänpä hetkeksi sinne toiseen autoon. Mä näytän siinä, miten se perus CD-soitin lähtee irti ja palataan sitten tähän tilanteeseen. Tämä näköinen tosiaan tämä Business CD-soitin täällä meidän Farkku E39. Tuolla on tosiaan tuo CD-soitin paikka, niin tämä tosiaan lähtee sillain. Saattaa näyttää, että tämä lähtee todella hankalasti irti, että pitää hirveästi purkattamaan saa irti, mutta oikeasti mä oon niinkin yksinkertainen, että tuosta vaan tuo volyyminupikka pois, sitten tämmönen torksiavain tuonne kolloon, mikä näkyy tuolla alhaalla. Pistetään se sinne, noin. Painetaan vastapäivää ja nostetaan pois ja tämä soittimen alaosa lähtee irti näin. Sitten yläosa lähtee tuolta, jos näkyy, siellä on saatana pimiä täällä näköjään, mutta siellä on tosiaan lisää torkseja, niin nuo aukoo tuolta noin. CD-soiti lähtee veke ja sitten täällä näkyy tämmönen kehikko tässä näin sivulta ruuveilta irti. Niin nämä ruuvit auki vaan tästä, niin tämä kehikko lähtee irti ja sen jälkeen ollaankin valmiita pistämään se uusi soitin paikalle, että ei sen monimutkaisempi homma. Mutta joo, tähän tämä ei tosiaan tuu se uusi soitin, niin tökätäpä tämä takaisin paikalleen vaan. No niin, ja takaisin täällä autosta, niin otetaanpa tämä vanha soitin irti, eli tuolta otetaan RCA-piuhat pois, noin, antennipiuha pois ja tämä näyttää ainakin tässä oleva ihan just suoraan oikeata mallia soittimet, sille ei tarvitse tehdä mitään ja täällä on sitten tämä liitin, niin tuosta pitäisi nostamalla noin se lähteä pois ja sitten kiskastaan. No. No, lähdepä. Sehän on satana tiukassa. Mikä täällä on? Siis näin katsotaan tässä lähti. Nyt pitää nostaa enemmän. No nyt se lähti. Ja täällä on näköjään sitten vielä vahvistimille herätepiuha, mikä mun pitää ehkä... Missä saatana? Minkälainen? Se oli vaan joku saatana johtopatentti siinä. No niin, aikat siinä. Vanha soitin pois. Oh. No niin, ja sittenpä pitää tosiaan pistää kiinnikkeet, että tähän normaalisti oli sellainen muovikehikko tosiaan näillä ruuveilla tuolla kiinni, jota nyt ei tässä enää oo. Sitten tässä mukana tuli tosiaan toiset rautapalaset. Mä koitin pitkään aikaa ihmetellä, että miten helvetissä nämä menee paikalleen, koska ei ollut mukana, enkä löytänyt netistä niin asennusohjeita. Siinä asennusohjeessa, minkä löysin, niin se oli vaan kuinka tämä vanha radio otetaan pois ja sitten oli vaan tökätä uusi kiinni, mutta pitää nämä raudat pistää jotenkin kiinni. Ja en keksinyt mitenkään. Ja sitten lopulta kattelin Eononin ohjetta, missä on näköjään samanlaiset raudat ja niistä sitten totesin, että no ei nyt sitten tulee vaan tällainen näin pystyyn tuohon ruuvataan kiinni ja sitten soitin ruuvitaan nurkista tuonne kiinni, mutta sitten oli vielä semmonen erikoisuus siinä, että tässä ei ole tätä reikää tuolle ruuville, oli se pikkunen kolova, mutta ei siis kierrettä, niin mä sitten otin kierretyökalu ja tein tähän kierteen tähän, että se pitäisi nyt olla ok ja sitten elikkä näin taisi olla vaan kun ruuvataan tuonne ja soitin tökätään paikalle ja nurkista ruuvataan kiinni ja se on näköjään 2 tuommoista mahdollisuutta, että mihin tuo ruuvataan, mutta pistetään nyt jompaa kumpaa ekaksi ja katsotaan miten se passaa. Ja niin kuin huomatte, niin mulla ei ole näitä ruuveja tähän ollenkaan, niin on tämmönen homma, eli kannattaa jokaisella Pemaristolla tämmönen Piltemästä saa esimerkiksi todella halvalla tämmösen, mikä tämä on? Koriruuvi satsi, jossa on tismalleen samanlaisia näitä koriruuveja, mitä Pemari käyttää alun perinkin, niin täältä saahan on puuttavat ruuvit, koska joku ottanut sen telineen jo pois.
No niin, ja minäpä nyt tein kaiken melkein tässä valmiiksi, kun mulla nyt ei ollut mukana telintä tällä kameralla, niin mä tein silloin kun en nauhoittanut nämä kaikki systeemit, että nyt tämä alkaa valmiina. Mä näytän mitä tuli tehty, eli nuo kiinnikkeet tuolla on nyt tosiaan näillä uudella ruuveilla paikalla, ja normaalisti saa sitä muovikehkeestä mikä siellä on, mutta mä nyt tarvii uudet, ja se on tosiaan ne kiirteet mitä piti tehdä tuolla ylhäällä. Ne on siellä kummallakin puolella noin. Sitten minä yhdistin tämän kaapelin, joka passaa tähän auton alkuperäiseen. Tähän vitun patenttia täälläkin on tehty. Tämä oli ihan saatana tiukka, sai sormet verillä vääntyä paikalleen ja tosiaan tämä Kinnalla sen puolelta lohkisi vähän klipsiäkin, mutta kyllä nyt se on paikalla, että pikkusen on toleranssit pielessä tuossa, että eikä hirveätä juhlalla pistää paikalle. Se normaalisti pitäisi olla vaan takaa painassa mun kiinni siellä. Niin. Mutta se on nyt siinä paikallaan ja sitten tosiaan mulla on tuolla vahvistimelle menee heräte, niin mä vaan pistin tällä varsilla ei ollut vahvistimelle mitään piuhaa, mutta täällä lukee, että power antenna, niin oletuksena, että tuo varmasti on sopiva tuolle vahvistimen herätteelle. Ja sitten kuten manasin, niin, että tällä subwooferille, niin täällä oli vain yksi piuha tällä pihalle, mutta mulla jotenkin pikku veikkas, että tuolla ei oikeastaan ole tuolla ohjelmassa mitään säätöjä erillisesti tällä subiauti paikalle, eli niin pistin vaan näihin takakaiuttimien lähtöihin tuo supparivahvistimen piuhat tällainen, niin varmaan kelevan ihan ok. Ja mitä vielä, sitten tuossa on tuo antennipiuha tosiaan, ja en tiedä miksi tämä on se teippi, ja tämä nyt epäilyttää suuresti, että toimiko tämä kunnolla, mutta se on nyt paikallaan se antennipiuha, ja sitten tosiaan tässä on tämä Wi-Fi ja GPS-antenni. GPS-antenni nyt pistin tuohon GPS-kohtaan, mikä siellä olikin. Ja Wi-Fi-antennan tuohon, missä DTV, että toivottavasti nyt on noin päin, ettei tarvitse käyttää irti ja vaihtaa noita. Ja sitten, miten minä nuo antennit pistin, niin mä käytin tämä Airbagin lokeron tästä irti. Tämähän tosiaan pikkusen joka meissliväliä vääntä, niin tämä pamahtaa tuolta oisa. Ja täältä voi suoraan survasta johot tuonne puolelle. Ja Wi-Fi-antenni on nyt tuossa 2 teipillä, mikä oli mukana, niin tuossa Airbagin eellä kiinni. Ja sitten mä pujottelin tuo GPS-antenni, johon tänne asti otin tuon muovin tuosta eestä. Ja se on nyt tuolla nurkassa näkyy. Varmaan se, jos siellä kolisi, niin pitää pistää sekin 2 teipillä paikalleen sinne, mutta siellä se nyt on valtaasti, se näkyy tuolla noin. Sillä on GPS-antenni ja täällä tosiaan vaan pujottelija. Ei tarvinnut sen kummin purkaa, että tuo muovi vaan nykäsin tuosta pois ja tuon noin. Niin ei tarvitse työkaluja perillisään purkamiseen mitä sai. Ja nämä johot kannattaa tällä jättää tuo Airbagin boksi-systeemi eestä, että pujotteet on sisälle mitä on. Ja melkoinen hässäkkä näitä piuhoja nyt täällä näyttäisi olevan, mutta eikä me selvitä näiden kanssa surua sisään. Ja sitten tosiaan jos on se DSP-vahvisti ja muuta, niin tässä pitäisi kaikkia muuta niinku, tai rattinapit, niin sitten todennäköisesti se CAN bus decoderi tuohon noin. Ja sitten jos on se DSP, niin pitäisi purkaa puoli autoa, että se hirviä johtokipi, mikä näette, niin toinen pää kytketään tänne näin ja toinen pää vetää tänne autoon. Ja sitten muistaakseni tälle antennillekin pitää olla sitten DSPn kanssa omaa piuhan jatko, se oli sillä mukana muuta. Niin. Mutta mä en oikeasti tiedä tarkemmin niistä DSP-systeemistä, niin mä en nyt ne käsittele, mutta se oli tosiaan yksinkertainen, että periaatteessa vaan tämän pistää vaan kiinni tämä pelaa ja sitten radioantenni se oli siinä ja sitten noin Wifit ja GPS. Ja mä en nyt jaksa USB-paikkaa vielä pistää kiinni, kun mä en tiedä tarvinko mä sitä itse, niin antaa olla se vielä pois. Pitää kokeilla jossain välissä. Että näytästä sitä, että se varmaan tuossa saa pujoteltua hanskalla ilman mitään purkamatta sitten, niin se on helppo, mutta suorastapa tämä soitin paikalleen tästä näin ja katsotaan mitä se tekee. Totta kai nämä ruuvitkin tästä päätä pitää ottaa pois ennen kuin tämä lopullisesti survastaan paikalleen. No niin, ja niin, muovit on paikalleen ja soitti siinä paikallaan, vaan näillä ihan kohtuullisesti istuu tähän nämä, niin kuin huomatta, tuolla on tommonen rakoo tuolla ylhäällä, eli tää on ilmeisesti sama mallia käytetään myös X5 kanssa, missä on vähän ne kaare- ja koelata siitä, että se siihen istuu tällainen nätisti, mutta näköjään E39 jää vähän tuolla sisälle, että mikä maailman hieman näköinen ratkaisu, mutta ei nyt ihan järjettömän karukaa ole, että menettelee tuolla, mutta sitten tosiaan nämä kiinnikkeet täällä, mitkä oli rauhat, niin ne reijäalut, mitkä siinä oli, niin juuri on ne niinku vähän liian ylhäällä, varmaan tonne sais väännettyä ruuvin paikalle, mutta sitten nämä ruuvit, mitkä tuli tuossa mukana, niin nämä on ihan auttamattoman lyhyet, ei nuo yllä tuonne rautakiinnikkeeseen paikalle, vaikka mitä tekisin, niin pitäisi katsella pitemmät ruuvit ja pistää paikalleen. Ja tosiaan tässä oli tässä pienet
suojakuoret tuossa päällä, mikä laitetaan, niin en pistä. Koska nyt vähän matkaa pysyy tuossa paikallaan, niin antaa pipa olla ja otetaan vielä tämä kaikista mukavin homma tässä aina uudessa vehkeellä. Suojakalva pois päältä. Se nyt vähän aikaa pysyy, siinä pitää kätellä. Näkyy M3-ruuvit, että pikkusen pitevät M3-ruuvit tuolta saa paikalla. Koitin niitä rautaa ja liikutella sun muuta, mutta ei niitä saa tuohon kohdalle, mutta kun ainakaan niinku ruuveja yltämään sen suorilta. Ruuvi varmaan vääntää sen kohdalle ja pitää tämän kohdallaan, mutta reijät ei ollut kohdallaan ja ruuvit oli liian lyhyet, niin ja muutenkin vähän, siis ihan perseestä nuo kiinnitysrauvat, että ei voi muuta sanoa, mutta eiköhän se nyt saa paikalleen patennoimalla ja katsotaan lähteekö se päälle. Lähtee näköjään. Äkkiseltä katsottuna nappikin taustavalo on sama sävyinen mitä Pemarissa tämä oma on, että vaikuttaa hyvältä ja oho, siinähän tämä Pemarin logo vilkkuu. Joo, saapa nähdä kuinka se on käynnistymään, niin en osaa yhtään sanoa ja tai se ainakin kiinnostaa itseä sillä aika reilusti, että pitääkö ottaa viikko, että se aina rupeaa ääntä kuulumaan ennen kuin on auton käynnistynyt, mutta kaipa se sitä käynnistyy pikkuhiljaa. No niin, ja nyt on viikko eteenpäin ja tosiaan soitin on paikalla ja se ei nyt ollut ihan plug and play, että ne mitkä oli ne kiinnitysrauvat, niin niihin piti palata vielä uudet reiket ja käyttää pitempiä ruuvit sen paikalleen, mutta nyt tässä on paikalla, että istuu ihan hyvin, mutta ei tämä ihan täynnä, että saatais vaatia vieläkin vähän säätöä niihin kiinnitysrautoihin, mutta siis kelepaa mulle antaa nyt olla tuossa, no, että ihan sama en jaksa, että ei nuo kiinnitysongelmat ihan ole vissiin tälle ainoata, kun tämä ei ole ainoa missä on kiinnitysongelma, kun kaverilla on Eononi vastaavaa soitia, siinä oli ihan samanlaiset rauvat ja ihan samanlaisia ongelmia niiden kanssa, että piti purata uutta reikää sun muuta, niin aika tyypillistä tämmöisille radioille, mutta mikäpä siinä, se on nyt siellä paikallaan ja sitä on viikon käyttänyt tässä about vähän yli, niin on kyllä tosi hyvin pelannut, että ei sillä ole oikeastaan suurta valitettavaa tästä, että pelaa ihan niin kuin pitää, että ehkä niin kuin suurin valituksen aihe, niin tämä näyttö, niin kuin huomaatte, tämä on varmaan näyttää meidän naama itse asiassa tuossa näytöstä, niin se on todella kiiltävä, että saisi olla vähän mattapintainen, että ei, kun vähänkään jos on valoisa, niin kaikki heijastuu tuossa näytöstä, että vähän sillä hankaloittaa näkemistä, että kyllä nyt tarpeeksi kirkasti siitä näkee ihan hyvin, mutta saisi olla mattapintainen, ja sitten kun tämä on tämmönen kiiltävä pintainen, tähän jää ihan vitosti sormenjälkiä ja kaikki muutakin, että tuo on niin varmaan suuri ongelma mitä tässä noin. Ja sitten tuo taustavalot tuossa, niin me voidaan vaikka pistää päälle, niin ne on toimii taustavalojen mukaan, ne on aika lähelle samaa sävyistä mitä tässä autossa, että nyt itse autossakaan on tämä keskikonsolissa ja tällä mittarissa samaa sävyiset, että aika lähellä keskikonsolin sävyä, mutta sitten taas mittarista verrattuna on pikkusen keltainen tämä taustavalo näissä, mutta ihan ok, ei se nyt ihan järkyttävä, että pikkusen se on eri värinen, vaan ei voi mitään, mutta tiedättepähän senkin homma. Ja sitten tuo käynnistyminen, niin sehän tosiaan menee kylmästä startista jonkun aikaa, että se käynnistyy. En ole mitannut aikaa, mutta se on käytännössä sillä, että kun pistät auton käyntiin ja mistä turvoja lähdet ajamaan, niin ei kerkeä 100 metriä ajaa, niin se on jo käynnistynyt täysin. Se on varmaan about samaa luokkaa se käynnistys, mitä monessa tuossa autojen ihan vakionoissa soittimissakin. Ja sitten tosiaan tässä on vielä semmonen soft boot-systeemi, että jos on hetki aikaa vaan virrat pois, sitten käynnistyy tosi nopeaa, että mä soitin käytännössä saman tien. Niin siihen pystyn itse asiassa tuolla valikossa säätämään ajaa, oliko se minuutista tuntiin, niin mä pistin sen puoleen tuntiin. Jos puolen tunnin sisään palaa takaisin autoon, niin se käynnistyy saman tien tuo soitin, että tuskin siinä ajassa kerkiä imiä akkua tyhjätä. Mä nyt jäätän, että nyt on virrat pois ja pistän virrat päälle, niin se käynnistyy käytännössä saman tien. Ja niin kuin huomaatte, mä äsken kuuntelin Spotifyä tällä vehkeellä, niin se nyt käynnistyy tähän Spotifyyn niin kuin se oli aikaisemmin. Ja sama biisikin, mikä täällä oli taustalla, niin on täällä näköjään. Että se osaa ainoastaan, että se ei osaa palata tämä Spotify siihen kohtaan, mitä oli soittamassa ja laittaa playtä, mutta se on varmaan enemmän ehkä Spotify-ominaisuus eikä tämä soittimen ominaisuus. Tämä soitin osaa palata siihen sovellukseen, mitä oli tässä käytössä käteisen puolelle. Ja tosiaan se mitä iten käytän soitinta kaikki eniten, mulla on tämä Spotify täällä asennettuna ja mä oon nuo pääsoittolasit, mitä mä kuuntelen, pistänyt tuonne offline ladannut, niin mä voin täällä Spotifysta niitä listaa pistää vaan soimaan. Ja sitten jos Wifillä yhdistää, niin mä voin ihan kaikkia mahdollisia täällä Spotifysta kuunnella. Ja ei muuta kuin pistää playtä ja alkaa musiikit soimaan. Että volyymi tapahtuu täältä ja tällä toisella napilla ei hirveän suurta merkitystä. Okei. Se on näköjään play-pausi tuo. Tuota muuten aikaisemmin huomannut, eli
tuon näköinen play-pausi. Ja sitten radiossa totta kai radiokanavat selätään tällä napilla. Ja muut napit on aika selviä. Täällä on mute ja sitten vaan jotain sourceja, ejektojantoa ja navigaattori, DVD, puhelu vastaus ja puhelun kiinni. Ja mä en tiedä, kärsikö mä tätä alavarkkia. Mä veikkaan, että alavarkkia pystyy muutelemaan, että ei mikään YouTubeen hirviä tekijäoikeusmafia iske nytten päälle. Niin se on sillä. Ja sitten tämä vehkeen nopeasti. Minusta tämä on todella nopeasti reagoitava käyttöliitto. Esimerkiksi jos mä nyt tästä Spotifysta lankkaan radiolle, se on aivan välitön tuo vaihto, ei paljon tarvitse ootella. Ja täältä voi radiokanavat tässä ihan perus RDS-toiminnot pelaa ja radion kamanat vaihtuu nopeaa ja hakkee tuosta niin nopeaa, että ei sen puoleen. Ja joillakin vissiin on ollut näillä radioilla ongelmat, että tuo AF, eli hakkee, jos radiokanava huononee, niin se hakkee vastaavan paremman radiokanavan tai paremman kuuluvan radiokanavan. Niin se ei ole välttämättä pelannut ihan optimisti, mutta en ainakaan itse sen kanssa huomannut mitään ongelmaa. Että se on pelannut mitä on pelannut ihan ok, mutta tosiaan en ole paljon radiota kuunnellut, niin en tiedä sen puoleen. Mutta radio-osi pelaa oikein hyvin. Sitten mitähän tässä tätä päässä saakka menuun ja navigaattori, musiikki, radio, Bluetooth. Siellä on puhelin yhdistettynä, niin voidaan soittaa puhelimelle. Tai sitten tätä pitäisi nähdä meikäläisen lista. Joo, siellä on pitkä lista, niin edellisiä puheluita sun muuta. Niin tää Bluetooth toimii ihan hyvin tässä näin. Pystyy tuosta vastaamaan puhelun, tuosta lopettamaan ja mikrofonia ei ole erikseen, se on tuolla tuo mikrofoni, mutta siis ainakin mitä kysyin, on saanut ihan selvää, kun on puhunut tämän kautta ja toimii tosi hyvin, että mä oon kerran yhdistänyt Bluetoothin tästä näin, niin aina kun mulla on puhelussa Bluetooth päällä, mä yhdistän automaattisesti ja kaikki pelaa tässä näin, että jos joku soittaa, se näkyy tässä näin ja voin vastata ja muuta, että ei sen puolesta pelannut ihan niinku pitää, että todella näppärä toiminta. Ja sitten mitä mä oon itse tässä näin käyttänyt, niin navigaattori, tässä kun tämä eka kerran käynnisti, niin pystyy valittamaan että minkä navigaattorin tässä käyttää, mutta meikäläinen totta kai valitti Google Mapsin, koska se ainakin täällä Suomessa toimii kaikista parhaiten, niin laitoin sen. Ja tämä toimii ihan normaalisti. Tähänkin on offlineen nämä lähiön kartat, mitä tässä näin pystyy, mitä on mutta sitten Wifin kautta totta kai pystyy enemmän navigoimaan. Ja tässä alunperin, ainoa mikä tässä ehkä oli semmoinen huonous alunperin, että tämä puhetunnustuskieli oli ainoastaan englantia. Minä ainakaan näitä suomenkielisiä paikanimiä osaa tai englanniksi sillä, että se tunnistaisi oikeasti niitä, mutta tämä oli se mikä Pico TTS puheentunnistis asennettuna, mikä toimii offlineissa tosi hyvin, että se on sen takia varmaan asennettuna, oli täällä, mutta mä vaihtoin se Google puheentunnistukseen ja sitten aikaisessa kun väsäsi asetuksia, niin tämä pelaa nyt ihan oikein, että suomeksi pystyy liittyä, jos haluaa johonkin navigoimaan, niin mua tarvitaan kirjoittamaan, vaan painetaan noin vaan. Prisma, Raksila. Näin, niin se voi suoraan sanoa jo mihin navigoon ja ei muuta kuin pistä vaan reittiohjeet navigoimaan, että sen puoleen toimii ihan oikein, että ei ole sen puolesta mitään sanottavaa, mutta siinäpä ne alkaa olla ainakin perusteltu, että rattinappia en voi testannut, koska mulla ei ole tässä rattinappeja tässä vehkeessä ja sitten niin myöskään tuo OBD-hommi en ole pystynyt ja jos mennään tänne vielä asetuksiin tänne näin, niin tämä käyttäjäliittymäkin minusta ihan tänne perussiistin näköinen, että ei ole mikään ihan järkyttävää kötöstys ja aika lailla voi verrata minusta johonkin perusautojen vakionavigaattorisysteemiin tai muuta, mutta aina ovat toki jotkut asetukset on vähän piilossa muuta, että pitää tietää Androidia, että osaa näitä käyttää pitää. Että jotkut asetukset tosiaan oli hankala Androidin valikosta katsella, mutta kyllä nyt löytyy, jos tietää miten toimii. Esimerkiksi tämä näyttö oli minusta pimiellä liian kirkas, että sitä piti vähän himmentää, niin se hetki piti katsella löytyi, mutta löytyy sitten tätä sovelluksesta, niin täällä on esimerkiksi tämmönen kuin amplifieri, niin täällä on ihan perus equalisaattori löytyy, joku loudness-nappi, jota ei kannata ikinä pistää päälle ja faderi, että pystyy säätämään täältä ihan tällainen kuin nykyaikaisessa oikeassa autonavigaattorissa, että mistä kuuluu ääni, mutta pistetäpä tuohon vittu nyt se. Siitä menee keskelle, niin sitten ihan hyvä toiminta ja sitten onkohan mä asentanut mitään. GPS, navigaattori tosiaan hakkee tosi nopeaa yhteen, eli se kun oli tuolla nurkassa tuo vehe, niin se pelaa ihan oikein.
Ja sitten jos niin sais tämä, vaikka se on se OPD Bluetooth mokkula, niin tällä totta kai torkuella sitten sais tähän lisämittareita näkyviä muuta, mutta mulla ainakaan tässä autossa vielä ainakaan ole käytössä niitä OPD2-systeemejä, niin ei pysty tätä näyttämään, miten se pelaa. Tätäkin voisi käyttää ja sitten niin sekin oli satana suomeksi. Haluaisin vähän jotakin erikoisempia, niin kuin esimerkiksi niin siis joku rengaspainevalvonta, mulla on niinku mitään käsitystä, miten tämä pitäisi, siis mistä tämä saa tietonsa tämä. Mutta täällä on tämmönenkin sovellus, varmaan jossakin sitä voi käyttää, en tiedä mitä kautta tämä taas saa tietonsa, mutta tämmönenkin täällä on, jos halutaan tietää, mutta ei sen puolella mulla ei oikeasti suurempaa valitettavaa ole. Tämä sopii hyvin tähän autoon ja pelaa kuten pitää, niin mikäpä siinä. Ja onhan tää oikeasti hieno vehje, että melkeinpä tuntuu, että pitäisi joka autossa olla nyt tämmönen, mistä Spotify sun muuta pelaa, että ainakin meikäläinen niin tykkää ihan kunnolla. Että suosittelen tämmöistä vehkeitä, että jos siellä on tämä merkistä, niin jonkun muun merkkinen sitten, mutta siis erittäin päteviä vehkeitä näyttää nämä Android-soittimet nykyään olevan.